Loistavaa huomenta, kansanedustaja, ex-opetusministeri Jukka Gustafsson. Etetään alkuun, mikä on meno? Meno on mukava, kun on kaunis päivä. Syksy saa, minä en. Tähän alkuun pitää vanhalta futaajalta kysyä, että kuinka paljon politiikassa potitaan nilkoille? No, kyllä potkitaan, mutta täytyy sanoa, että vähän niin kuin jalkapallossakin, että itse koen, että on saanut aika reilua kohtelua, että ei ole tullut sen paremmin tuonne alapäähänkään kuin sitten nilkkoihinkaan. Se on hyvä, niin pysyy mieli virkeänä. Kuka on rakkain poliittinen vastustajasi? Esimerkiksi Mauri Pekkarinen on musta sellainen, jota voi nyt sanoa omalla tavallaan ihan rakastavanikin, siis noin, että hän kulkee paljon junassa, siis Jyväskylästä tulee Hesaa ja mä tuun Tampereelta. Että työmatkaromanssi. Työmatkaromanssi, joo. Ja sitten meillä on just sopiva pituuserokin. Että hän on just silleen, niin kuin naisen pitää olla parikin senttiä lyhyempi. Kuinka pidät huolta mielenterveydestäsi? Hemmetin hyvä kysymys. No, mä oon omassa mielestäni aika monipuolinen. Et mä tykkään laiskotella, mutta kyllä mä tykkään sitten liikkuakin. Sitten mä oon kulttuurisesti monipuolinen. Mä oon harrastanut kilpatanssia ja jalkapalloa. Tykkään lenkkeillä, uida leffassa. Lähteekö vielä lanteet liikkeelle? Joo, kyllä. Siis. Mikä on paras iskurepliikkisi vaaliteltalla? Äänestä edes säälistä. Aivan hieman. Ken historiallisen henkilön kanssa nauttisit minuutin aamupalaa? No, mennään nyt sitten tätä juhlavuotta niin Väinö Linnan kanssa. Jos Tampere olisi nainen, kuka hän olisi? Anne Pohtamo. Erittäin hieno valinta. Lopuksi kirjakkaan kakun päälle. Mikä on poliittinen voimaeläimesi? No kyllä mä sillä tavalla kuitenkin, että Suomen leijona elämöi ja lyö, että se on hyvä eläin. Että mulla on leijonasta myöskin semmoinen käsitys, että se on myöskin lempeä eläin. Että se ei ole yksin semmoinen ärjyvä, vihainen, vaan lempeä. Ja tämän loppuun voisi kehittää, että lempeä Suomen leijona on. Niin. Kyllä. Poliittinen voimaan. Hei, erittäin paljon kiitoksia, kun kehit käymään ja tsemppiä syksyn tuleviin pyörityksiin siellä eduskunnassa. Kiitoksia.